onpa terve. Tällä videolla mä pelaan Doors 2, koska tähän tuli Floor 2. Varmaan osa tietää sen. Niin, nyt ei muuta kuin mennä. Mä oon siis pelannut tän läpäisy, muistaakseni ykkösen melkein. Mä olin siinä vikas kohdassa, mä jotenkin hävisin sen, mä en muista mitä kävi. No, mä oon vähän flunssassa, ei anneta sen haitata. Teillä on näköjään mun webbi täällä päällä myös. Se on vahingossa siellä, eikä ketään haittaa sen, mitään näyttää vaan mun näytön. No niin, hyvä. Se lopetti puoliksi kuvaamisen, no mä ottaa sen pois. Siis oikeesti lähde nyt irti. Noniin, hyvä poika. Joo, mä oon siis aivan botti tässä pelissä. Mikä mun sensitive on? Default. Missä mun... Tääkä tarpeeksi. Siinä hyvä. Tää toimii vähän paremmin, jos mä säädin oikein. Vähän on siis vanha konkari tässä pelissä suoraan sanottuna. Oliko kolikko? Olihan se. Siis mä en niinku osaa enää tehdä hyvää asentoa, missä pelata. Jos ehdottakaa pelejä kommenteissa. Jos mulla on paljon pelejä. En tiedä. Ja sori, jos ei tullut hetken videota. Mä yritin uploadata 3 videota. Mutta mun mikki ei ota mun ääntä. Siis siinä oli sellainen siis bugi tai ongelma, että minun Nvidia-paneelissa tai siinä paikassa mun mikki ei ottanut. No millä mä kuvaan tällä hetkellä normaalisti kielikouksen? Nvidia, joku. Niin se... Sieltä niin... mun mikin äänet oli täysillä jolloin. Silloin ei kuunnut kuvaa surinaa. Joten mun piti säätää sitä... No voi hitsi. Ja nyt mulla taas kuuluu tää hyvin. Ettei nyt tarvi sitten alkaa taas säätämään niitä. Mä testasin, koska mä testaan sellainen, että mä vaan niinku teen joku pienen pätkä, missä mä puhun jotain. Esimerkiksi menee tiedostoihin ja sen lataan sieltä Roblox VR ja sitten mä pääsen sitä kautta. Niin se on sellainen. Se on helppoa sitä kautta, koska se muuten kestää siinä aivan liian kauan. Ja älkää välittäkö, jos tuolta kuuluu jotain ääniä vähän väliin. Mulla on ikkuna tällä hetkellä poissa, koska aivan liian kuuma. Siis nyt te halua olla täällä mun huoneessa. Tää on aivan... Tää on legit joku... Tää on niin joku... Tänne ei mikään joku sauna. Mä olin sellaiset... Kuolemaa. Eikö tätä ikkunaa vaan vois rikkoa tosta ja hyppää alas tehdä itse murha? Eikö se ois niinku mahdollista? Älä koputtele siellä. Kuka ikinä asukas ootkaan, niin älä koputtele. Mitä se jää tohon? Täittekö tuota bugini? Älä jaksa minkä takia? Älä jaksa. Haista sinäkin. Pitkät. Tuolla on niin närsyttäviä. No. Ja oliko se just tossa?
Älä. Oli helppoa. Mun FPS sanoo, että se tykkää olla iso. Nimittäin mun FPS... Te ette varmaan nää. No missä siellä nyt tällä kertaa oot? No siellähän nää oot. Mä en jaksa näitä. Mene äkkiä, kiitos. Ai. Kato mitä mä löysin. Onko mä kerkeen mennä tuossa piiloon? Tää on niin sanotusti joku... HELL. HELL. Koska mä pystyn kiroilla tässä, niin tietenkin se on niinku 5/5. No mikäs tää teory? Teory. Mä en osaa englantia hyvin. Connect off God, please. Please! Saa sydänkohtauksen just sun kakaran takia. Oikeesti tuo on niin ärsyttävä, kun on joku ovet avautuu. Niin saa sydänkohtauksia siinä takia. Mutta ovien takia. Ei tuolla, ei täällä, ei täällä, ei tuolla. No tietenkin se tuolla, just tuolla pimeässä paikassa. Please lähde pois. Sieltä näin. Ja sit kun tulee se juoksukohta, niin mä saatan kuolla siinä. Ja se on niinku paras asia. Niin joo, lähettäkää videoideoita. Mutta mä haluan pelata jotain. Minkä takia? Miksi? Mä en nyt jaksa mitään pst tulee niistä tosta niis. Mie voiko mie... Kiitos. No, pist. Ja sua ei oo täällä. Siis mä en oo oikein... Tarviiko mun mennä? Mikä numero tää oli? Ai... Mä en halua mennä. Mä en nimittäin tiedä sen, että mä en oo nyt. Voin mennä. Joo, älkää välittäkö. Siis pystyykö mä vaan tästä klikkaamaan ja sit se... Ei. Pitää aloittaa nopeasti tosta. Olla salaman nopea ja värikäs. Mun äätä ei kohta kulu hetken. Joo, sori, mun piti ottaa tosta. Tosta ton mikin irti piti. Mulla pyöriytyy se, koska mulla on mikki sellainen. No miten nyt on? Sellainen teittekö menee sellainen ympäri sellaisen kierteeseen, kun mulla on narulla se. Koska mulla on joku hyperäks jotkut. Niin niinku oikeesti. Tuo kuulosi erittäin mielenkiintoiselta tuo ääni. Mie nimittäin... Mikä sun numero oli? No voihan vitsi. Jos oli 27, 28, jota se tulee olemaan. 29 jo. Onneksi mä muistin. Tämä sen muuta kuulu. Missä siis mä... Ja mä voin muuten pelata vaikka Blox Fruitia. Oikeesti mä en halua pelata tätä. Musta tuntuu koko aika siitä, että mun niskaan tulee joku... No, täällä se on nyt, mutta... Tuntuu siitä, että mun niskasta tulee joku hitto... Niskaa tulee joku, mä en tiedä mikään. Joku hitsinen. Kiitteet valot toimii nyt. Älä! Mä sain sydänkohtauksen. Jos mä en oikeesti... Jos halutko vaikka nähdä Bike Life
Miamia, oliko se kakkosta sitä peliä? Niin ottakaa pelejä, mä voin pelaa jo sitä. Mä voin pelaa vaikka mitä pelejä, kunhan se ei oo mitään vitsi tai mikä maksaa 35 miljoonaa euroa. Mä pystyn pelaamaan jopa, jos on haluttu, niin Forza Horizonia. Koska mulla on sekin mahdollisuus, mä pystyn sitä pelata, koska minulla on se... No kiva, siellä oli tietenkin patteri, mutta kun ei mulla kato taskulampua. Miksi mulla olisi sellainen... Mistä mä oon saanut sellaisen? Ja älkää välittäkö, jos mun pitää nopeuttaa, kun vitsi koulukirjaa ja laittaa sinne niitä hitsin koodeja. Kun mie en oo hyvä siinä missä on se hiton läski-tyyppi se. No se ei kukaan... Siis mä haluan kuittaa tästä pelistä. Niin jos tossa niin... Oi vitsi, mie en muuten muista sitten, että yhtään mikä minun tää... Sori jos kuuluu näitä ääniä nimittäin. Meillä on remppa. Mä menin siitä yhden eteen. Mä luvan tappaa itteni. Can I kill me? Can I nyttin kill me? Niin meillä on siis remppa käynnissä. Niin. Saattaa kuulua vähän väliä tollasta ääniä. Siis oikeesti missä se on se? Siis mä käyn nyt tuolta molemmat ovet. Mä käyn nyt täältä kaikki ovet. Eikä löydy yhtään mitään. Mä käyn kaikki ovet. Mä olenkin missannut muutakin joku... Mä oon käynyt joka ikisen oven, mä en oo löytänyt yhtään mitään. Niin no tuo tietenkin vie jonnekin Huitsin Nevadaa. Niin, Huitsin Nevadaa. Mä pääsin tänne tielle. Sori, iskä tuli puhuu. No voi! Mä painoin vahingossa siellä sitä ovea, voi. Voi mie olla niin ääliö. Siis oikeesti. Ja painan niin, siis mä oon niin botti tässä. Te ette halua niinku ikinä nähdä, et mie enää pelaan tätä. Kiitos tästä, nyt mä tiedän ainakin, että ei oo tuolla sitä ovea. Sain sydänvihdoksi. Katso merkitte jotain. Ei. Onko se kello? En minä osaa pelata tän kanssa. Oh, hello, it's you. Joo, minä oon. Kuolit ambushille. Niin kuolin. Kiinnitä huomiota kaikkiin vihjeisiin, jotka voivat viitata sen saapumisen. Joo, mä tiedän. I know. Mitä olet oppinut Rushilta? Get used be placed before long. Mie kestää enää, joo ei kiitos.
varmaan jatkaa huomenna, kun meillä on nyt tää remppa tässä. Niin mieti vaikka huomiseksi tämän videon. Tänään on maanantai ja kello olla 18.27 eli puolella 19 eli puoli 7. Niin mie nyt sitten teen sellainen, että niin jatka huomenna mä teen ehkä tän videon huomiseksi. En tiedä. Ja voin pelata myös Scream Streamia. Se on hyvä peli. Niin no, se olisi mun puolesta tällä hetkellä. Moikka!